meidän eka ikinä suomalainen video. Täällä on Luukas, meidän uusi tyyppi. Äijäko? Joo, käykää tilaa. Mulle, joo. Molemmille! Äijä, mitä? Saako se kone? No mä pöllin sen koripallon nopee. Niin, mä pöllin kato tän koripallon nyt. Niin kato kun mä teen. Bye, mä pöllin. Ei! Mun pyörä! Mä otan tän koripallon ja headshottaan tää. Ei vei! Ei, mun pallo! Äijä, me ollaan videossa juuri nyt, älä puhu siitä! Triple drops! Äijä, tällä tyypillä on bileet huomenna. Mitenkä paljon rahat on? Mä luulin, että se oli Veltti. Joten hei! Täällä. Äijä pöli silti mun pyörä. Anna nyt se. Mä pöllin sun pyörää. Mä pöllin sun pyörää. Mä pöllin sun pyörää. Mä pöllin sun pyörää. Kuka ei kysynyt ja kuka ei välitä.